Onhan täällä vismaa tullut. On tullut vismaa. Tuulee. Onhan täällä visvaa saman verran kuin eilen. Saman verran on kuin eilen. Ei muuta kuin hommi. Joo. Ei muuta kuin lumihommi. Saadaan taas pulkka lumesta. On sit varmaan kahdessa päivässä tullut 40 senttiä tota visvaa. Näin. Onneksi on lapio ja harja. Meni harjakin poikki, perkele. Nyt on taas puhdasta. Nyt voi sataa taas lisää lunta. Harja meni poikki varsi. Täytyy mennä korjaa harjan varsi. Joo, toi on, toi oli autossa siinä ovenkahvan ympärillä silleen tälleen näin. Kun se tuppaa kerää lunta ja sit kun se jäätyy, niin ei saa ovi auki. Kun se kahva jäätyy, tai siihen jäätyy lunta niin kuin silleen, ettei se painu alas, niin sinne väliin. Niin. Siinä on syvä alla joku sellainen suoja. En tiedä, olisiko joku. Sekin jäätyy, laittaa siihen nyt mitä vaan. En tiedä, olisiko joku muovipussi parempi. Mut meni harjavarsi poikki, perkele. Harja, tääkin on aika huono jo. Kyllä tää on nyt vähän lumia pyyhki. Tähän täytyy laittaa uusi harjavarsi. Tää ei uusi kuin vanha. Vanha laittaa takaisin, se meni poikki. Huhhuh, se meni poikki. Ikkunarättikin on taas ihan jäässä. Huhhuh, kuivaiskohan toi tossa. Siinä se kuivaa. Taas tuli lunta. Lunta tuli taas tänne. Visvaa. Joo, se on lähtevä nyt korjaamaan toi. Lumiharja, jos tällainen vielä jotain tekee. Joo, ruvetaan hommiin. Mitähän tässä nyt sitten pitäisi tehdä? Saatais tää harja vaihdettua. Raapi auttaa, saisko ton ruumiin irti tosta ensin? Tämähän onkin naulalla lyöty. Huhhuh, kuka on laittanut naulalla? Lasva vissipa ei ollut ruuveja. Millä sitä nyt saa auki? Tai pois. Olis tuolla vasarakin, kun viittis hakee. Tää on kyllä niin hyvin kiinni, että ei tarvitse käsivoimin lähteä. Vai lähteekö? Yrittää lähteä. Kyllä sieltä taitaa lähteä. Täytyy tässä vasara hakea muutenkin. Lähtihän se irti. Milläs ton saa pois tuolta? Se pitää lyödä tuolta toiselta puolelta. Roskaa tulee, mutta imuroidaan. Mistä tää toki tonne? Eikö toi lähtee roskiin? Se on haettava vasara, ei auta mikään. Kaikki työkalut pitää olla. Ei tästä hommasta muuten mitään tule. Vähän on kuluneet jo harjakset, mutta tämähän on helppoa kuin heinän teko. Tehdään tämä olisi kiinni. Sehän lähti helposti irti. Ei muuta kuin uusi tilalle. Tonkin pitäisi sahata. Saisko ton? Ei sitä tarvi. Iltaa lumen lyö, niin pakko sitä muuten veistää vähän. Se ei muuten mettä. Missään nyt puukko. Nyt on vähän ahdasta täällä jo. Pikkasen joutuu sormaamaan. Muuten ei mahdu.
roskaa, tuskaa. Tää pystyy yllättävän hyvin. Muista milloin terottanut. Mä kaivan puukko. Mahtuisko se jo? Tääkin lahoaa jo kohta, että hajoo käsi. Menisköhän se jo sinne? Millä sitä saa tänne? Menee se sinne sen verran, tai hyvin. Tätä ei paljon passa kyllä. Pikkasen se saisi kyllä tulla enemmän. Hyvä se on se turpo siihen. Nyt pitäisi saada ruuvilla sitä kiinni, onko meillä ruuveja missään. Sopivia ruuveja. Olisiko täällä? Tossa ei, toi on kyllä kuusiakko avain, ei se on ruuvi. Otan täällä, mutta on turhan pitkiä. Olisiko toi liian pitkä? Ei oo. Pistetään tolla se kiinni. Kokeillaan tolla pora tässä kiinni. Pistetään valo nyt tossa peilaa jo heikki. Otetaan se sitten poran terä. Löytyykö täältä sopiva? Vähän huono sopis on terät kyllä nyt. Täällä ei oo kyllä terää sopiva. Missään ne terät kiitos kaikki. Hohojaa, vedetään ilman. Kokeillaan ilman. Ilman. Ei se muuta, se on tuo palkasta. Ai jää sinne. Tää kärki ei sopia. Kärki, kärki. Onks täällä kärki, kärkiä? Onko täällä kärki? Onks toi parempi kärki, kärki? Tule nyt sieltä. On täältä vaikeeta. Kävisikö toi? Kävisikö toi paremmin? Toi tää meni. Tähän menisi. No sen verran pitkä ruuvi, että varmaan pysyy. Ja voisi paremmin tarin laittaa. No niin, se on vitsattu. Sopivasti se tuli tuolta läpi. En näkyykö se siellä kamerassa nyt, kun tää on tällaista. Joo, kyllä siellä taas lumia. Sen verran harjailee, kun tarvii. Joo. Tällainen on tällä kertaa. Vähän siihen tuli roskaa, mutta ryöpi auttaa. Ryöpi auttaa. Joo, hyvää maanantaita vaan kaikille. Ryöpi auttaa, muistakaa aina, että ryöpi auttaa. Hyvää alkuviikkoa vaan kaikille näihin kuviin. Kohta juodaan vitamiinijuomaa.